Voimistelukoulu on laadukkaan lastenvoimistelun perusta ja lähtöpiste, josta lapsi voi ponnahtaa kohti oman näköistä hyvinvoivaa ja liikunnallista elämää voimistelun, tanssin tai muun liikuntaharrastuksen parissa. Voimistelukoulu kerää leikkivarjonsa alle kaiken alle 12-vuotiaille tarkoitetun toiminnan perheliikunnasta tanssiin, ninjakymiin ja lasten lajitoimintaan. Voimistelukoulussa lapsi tutustuu turvalliseen ja laadukkaaseen harrastamiseen koulutettujen ohjaajien opetuksessa. Toiminta on lapsilähtöistä ja rakentuu lapsen kehitykselle tärkeiden perusliikuntataitojen oppimiselle. Tunneilla lapsi harjoittelee niin perusliikunta- ja voimistelutaitoja kuin ryhmässä toimimista ja muita kasvun kannalta oleellisia vahvuustaitoja. Tavoitteena on sytyttää lapsen into voimisteluun ja liikuntaan. Siksi kaikki voimistelukoulun toiminta tapahtuu riemun, leikin ja yhdessä tekemisen kautta lapsen omat toiveet ja tavoitteet ja kehitys huomioiden. Samalla luodaan urheilukulttuuria, joka edistää lapsen osallisuutta, oppimista, hyvinvointia ja terveellisiä elämäntapoja. Tule mukaan! Nähdään voimistelukoulussa!